valtiolaukut. Mä haluaisin tänä vuonna uuden tämmösen. Nyt me ollaan kohta ABC:llä. Sitten on ruokatauko ja vessatauko ja kauppatauko. Ja sitten me jatketaan kohti Lahtea. Mä haluan inkiväärisottia. Mäkin haluan inkiväärisotin. Söpö pipsa. 30 minuuttia syömään. Noniin. Mä otin vadelmajogurttipallon. Ihan hyvä. Ihana aurinko paistaa. Tää on tosi lämmin. Toivottavasti me ei syötä ennen verkkaa. Niinpä. Lahti City. Ja Green Star. Vihdoin. 37/50. Siis tämmönen... Vuositsaa. Joo. Tää on tää sama maisema kuin viimeksi. Sama huone kuin viimeksi. Tää on Lahdenbrunaa. Niin, että tätä Lahdenbrunaa nyt lähdetään kohti Trioa. Nyt mennään hissillä, kun viimeksi ei menty. Ai että. UV varmaan 100. Sieltä tulee. Mä tulin tolla. Mä voitin normaläpis tämmösen. Mutta koska mulla on jo yksi tämmönen semmonen pinkki, niin mä oon nyt kiltti ja mä annan tän Nooralle. Mun eka ostos oli Watches from the perhekauppa. Tuolla on perhekauppa. Oli ihan hyvä kauppa, juu. Oli ihan söpökauppa. Oli ihan oikeesti. Niin. Ostin aika. Tässä on Sannun ostas tämmösiä Star Pimple Patches Dupe. Joo, näitä dupe. Nämä on tämmösen Essensen Baby Cut. Joo, blushin. Sitten me ostettiin molemmat Nehirin kanssa tämmöset primers. Testiin. Joo, minä en saanut, koska en ehtinyt. Ja niitä oli vain 3. Ouch. Sitten ostin Irulle tulee huomenna hyvät e-arrows for the Self-tan. competition look. Self-tan. Sitten mä ostin tämmösiä ritsit-lävyttimejä näitä. Sitten mä ostin Karjalan piirakoita. Sitten kasvavasti. Sama. Tästä Sannu sai tämmösen free thing, joten se antoi se mulle. Jes, siinä oli meidän osteesta. Ai niin, mä ostin novelle, mut... Ja mä ostin kukkia. Niin, ja Meri osti kukkia, mut ne on vielä alisia. Joo, ja mä ostin sitä. Niin. Me mennään syömään. Mä tulin suoraan suihkusta iruttamasta. Ja mä olen edes kenkiä jalassa, kun mä en voi laittaa niitä, kun mulla on iru imettymässä, niin mä en saa sukkiakaan kunnolla jalkaa. Me ollaan nyt tehty kaikki iltarutiinit ja käyty suihkussa ja nyt me lähdetään iltapalaveriin. Äsken oli iltapalveri ja nyt niin tehtiin mielikuvaa ja nyt valkut alkaa kiertää huoneessa ja sitten nukkumaan. Niin sit nukkuu. Me aletaan kohta unille ja herätys on joskus 7. Ja no me voitais tällä kertaa yrittää kuvata vähän sitä aamusta, kun se ei ole niin niinku kriittinen. Että joo, nähdään aamulla sitten joskus. Bye bye. Hei. No niin, me ollaan nyt menossa aamupalalle. Joo, kello on jotain 9. Ja me ollaan tehty silleen hiuksia. Mulla on jo strassit päässä. Ja mulla on ripset päässä. Pitää meikata vielä. Me aletaan olla kohta valmiita. Ja me lähdetään sitten ottaa tuohon hotellin pihalle kuvia. Ja me lähdetäänkö tunnin päästä. Että meillä on ihan hyvin aikaa vielä. Nyt ei oo kiire. Pyssy, joo. Missä mihin mä katsoin? Nyt me ollaan valmiita ja me ollaan vielä ajoissa. Ja kuvatkin on otettu ja kaikki TikTokit tehty. Ja nyt me lähdetään alas. Minuutille ajoissa. Jep, me ollaan niinku oikeesti minuutille ajoissa. Ja valkutkin on vielä huoneessaan. Niin ennen valkkuja taas Niin. saavutus. Vika hissiklippi koskaan. Paikallinen bussi. Onks tää joku rukous?
makaroilla. Ja sitten meillä on perus tumma luomiväri ja huulipuna ja paljon bronzeria. Eli sama kesäluku aina. Ja aina tää pitää esitellä uudestaan. Vaikka tunnelua vetelää, ja ei tyttö entinen kenenkään. Mut aina kun sä puhusta etelää, se saa mun levikset repelmään. Olet matkalla huipulle. Mä tiedän. Ylös ollaan matkalla. Huomaat kyllä. Hei, on sellainen outfit. Eka on tällainen, sitten tämmönen, afääripäin. Sitten täällä cheer. Sitten tähän näitä. Ja tää. Mulla on tää, sit mulla on tää. Sit mulla on mun reppu. Sepö. Ja We are going to rock this. We will make it. yeah. Johonko tätä tanssia alkaa vipattaa? Niin varmasti, että me tulee hittaa. Tänään me hitataan. Safkulle meni niin hyvin, että tänään tää on meidän ja Safkojen päivä. Joo. NLCn päivä. Tänään on Tänään meidän on se. Oppan Gangnam Style. Mikä fiilis? Eikö me hitatakin tänään? No tietenkin hitataan. Ja me ollaan ihan koviksi. Joo.
Dance break numero 2. Lämpästä tullessa. Meillä on kohta kisasuoritus ja mua jännittää nyt. Niin, vlog menee tauolle, bye. Tämä näyttää, mutta onko nyt vielä Oulu? Kyllä, yksi suoritus vielä jäljellä tätä slottia. Northern Light Cheerleading ja Kristallit. Better make room for the crystals. Winning trophies one by one. Greatest show has just begun. Team from north to south. In the box, I got no plans to stop. I just do it by myself. You can if you wanna watch. Smile on my face, see the king in my mirror. If I get hungry, I'll eat you for dinner. You already know who's gonna win. You already lost. I'm up for the win. Yeah. Are you ready? Ready? Is you ready? Whole squad ready. We came here to see what you got. What you got ain't enough, cause the crystals are above. Look in my face and eyes, take the bound and say you love me. Life's a game, but it's not fair. I break the rules. Northern Lights, in your city, we in your town for the victory. Flying high, what you see might change your life. Mä en voi häviä, mä en vaan voi. Uusia poikia kentältä penkille sentään noin. Mä en voi häviä, mulla ei oo varaa. Pelkii voittoi, mutta en laske. Sing with now, sing for the year. Sing for the left, sing for the tear. One more time. Sing with now. You can't keep me quiet. Won't tremble when you try it. All I know is I won't go speechless. Cheerleading ja Kristallit päättävät junioreiden Level 4 sarjan. Kerro miten meni. Meillä meni ihan sika hyvin. Ei oo koskaan mennyt yli noin hyvin. Oli ainoastaan yksi hassu basketti huudossa ja meidän TikTok vähän epäonnistui. Kerro MP. MP mistä? Meistä ja teistä. Aika sika hyvät suoritukset oli. Juu. Just me oltiin tässä, nyt me ollaan täällä uudestaan. Kierretään vaan ympyrää täällä. Tässä on mun uusi koriste. Mä otin sen lämpästä lattialta. Mulla on nyt tämmösiä helmiä ja sit mulla on 2 tämmöstä. Mun kenkä näyttää siis tältä. Meillä on tämmönen pyykkipoika Terolle tämmönen oma. Kiitos kuvista. Toivottavasti tulee hyviä. Juhlimaan ja saamme sitten palkinnon siinä. 8. ja Northern Lights Cheerleading ja Kristallit. Siis mä vannun, tää on varmaan kun me ollaan täällä läsnä, niin sinne lähti sitten se. Okei, no niin 8. ja we were in here. Tuolla me ollaan. Tää nämä superit kohteli hyvin. Jep. Viime kesään verrattuna tää oli 5. Loistavaa. nousu. Ja viime supereihin 8. sijaan nousu. Eli Jep. tässä kun nostan 2. sijaan, me ollaan 1. Ensi vuonna Nähdään. ensi superissa. Paljon. Mä en tiedä, onko sitä akku lopussa vai onko se vaan täynnä. Wow. Nyt me mennään Heselle, Palokan ABClle. Ja näytäpä sitä paitaa. Saadaankin se paita? Saatiin noi paidatkin. Yes. Ooh, ready to hit. Ready to hit. Meillä on vielä 1 chanssi.
Niin on hitotu näytöksessä. Niin, näytöksessä hit. Mut ensi kaudella Krisut kyllä sitten nousee taas. Joo, me noustaan. Miili köytti pipsat tähän. Me ollaan kohta Heseessä. Ja tuolla Vihdoin! Alkaa vähän nälkä olla. Mut mitä tässä on syöty? Transition. Me ollaan syöty 6 tuntia sitten viimeksi. Ruokaesittely. Kokis, zero, majot, kurkku ja paprika. Pehmis mansikkakastikkeella, ranut ja 9 nuggettia. Viimeksi oli eri kuote, niin nyt on tämmöistä. Nyt ei pysty. Sohvani tarvitsee minun. Kun viimeksi oli se, että sinä pystyt, niin nyt ei pysty. Täällä vielä. On. Tää oli viimeksi. Ost est part en tiedä. Mä ostin tämmösen vaan, koska mulla on jano. Purkkaa, niin kuin joka kisareissulla mulle siis... mä kiusataan tästä, että mä ostan aina purkkaa. Sä ostat aina purkkaa. Ja sitten karkkipussi. Yes. Moikka kaikki ihanat Impon eskariryhmäläiset. Impo on tosiaan meidän valkkuja. Ollaan kuultu, että katsotte meidän suorituksia. Niin että terkut! Kiitos Safkujen ja Timskryjen Jojo Riitta tästä pyykkipojasta on kaunis. On erittäin pretty. Kaunis, missä se on? Takaa mitään. Kaunis luomus. Tää on niin pretty. Tähän on So aika pretty. vaivaa. Mä näin kun se teki sitä sen lives. Tai teki niitä. Kyllä se vähän tänne. Noin. Tässä on meidän saalis. Tässä on Jytans-tiimiltä 2. Ja sitten on Sparkselta 1. Kiitoksia näistä. Me tästä jatketaan matkaa vielä. Vähän väsyttää tässä. Adios. Muistakaa pestä kädet. Bye! On saapunut Oulun Energia-areenalle ensimmäisenä. Ensimmäisenä mestarit on paikalla. Mestarit on paikalla. Tarkoittaa, että hyvää yötä. Kristallien kisa... Good night! Kristallien kisakausi 2024 ja 2023. Kiittää ja kuittaa. Sara ja Meri TTT. GN. See ya! Ja nähdään viikon päästä. Jos meitsi on selvinnyt hengissä. See you later, alligator. See you later, alligator!